Mitä jos yksinkertainen koiranpurema muuttaa aivosi ansaksi, josta ei pääse pakoon? Juuri näin rabies toimii, yksi planeettamme kauhistuttavimmista viruksista. Tämä virus kestää aikansa. Pureman jälkeen se piileskelee kehossa 10 päivästä vuoteen ja hiipii hitaasti hermoja pitkin suoraan aivoihin. Ja vaikka et tunne mitään, paluuta ei ole. Kun virus saavuttaa aivot, alkaa todellinen painajainen. Kuumetta, aggressiota, hallusinaatioita. Tartunnan saaneet näkevät hirviöitä siellä, missä niitä ei ole, hyökkäävät ihmisten kimppuun, huutavat ilman syytä. Mutta pahinta on vesi. Potilas on janoinen ja kuolee janoon, mutta pelkkä vesilasi aiheuttaa niin villiä kauhua ja kouristuksia, että he heittävät sen pois. Näin todella tapahtuu. Lääkärit sitovat tällaiset potilaat sänkyihinsä, koska kohtauksen aikana tartunnan saaneet pystyvät silpomaan sairaanhoitajan paljain käsin. Aivot palaavat sisältäpäin, mutta henkilö pysyy tajuissaan. Vain harvat ihmiset selviävät taudin ensimmäisistä oireista, kirjaimellisesti kourallinen koko lääketieteen historiassa. Loput kuolevat viikon sisällä täysin tajuissaan, paniikissa ja tuskissa. Joka vuosi noin 60 000 ihmistä kuolee rabiekseen. Lähes kaikki nämä kuolemat tapahtuvat alueilla, joilla ei ole riittäviä rokotuksia. Ja kissan tai lepakon purema toimii täsmälleen samalla tavalla kuin koiran purema. Mitä jos jonain päivänä et yksinkertaisesti pystyisi nukkumaan? Ei päivääkään, ei viikkoa, ikuisesti. Näin käy ihmisille, joilla on harvinainen geneettinen vika DNA:ssaan, kuolemaan johtava fataalinen unettomuus. Se alkaa hiljaa, ihminen huomaa unensa huonontuneen. Sitten se pahenee. Sitten uni ei tule ollenkaan. Mikään pillerit eivät auta. Aivot yksinkertaisesti kieltäytyvät sammumasta. Useiden kuukausien unettomuuden jälkeen alkavat hallusinaatiot. Henkilö näkee ihmisiä, jotka eivät ole läsnä, kuulee ääniä, eikä pysty enää erottamaan rakkaitaan tuntemattomista. Keho vapisee, puhe käy epävakaaksi ja koordinaatio katoaa. Lääkärit ovat kokeilleet kaikkea, unilääkkeitä, anestesiaa, jopa keinotekoista kuolemaa. Mikään ei auta. Aivot jatkavat työskentelyä täydellä teholla kieltäytyen antamasta keholle edes minuuttia lepoa. Tässä vaiheessa potilas ei pysty syömään normaalisti ja tuskin puhuu. Mutta hän on tajuissaan, hän kuulee ja tuntee kaiken. Hän ei yksinkertaisesti pysty sulkemaan silmiään ja nukkumaan. Ei enää koskaan. Kuolema tapahtuu noin vuoden kuluttua taudin puhkeamisesta. Parannuskeinoa ei ole. Tiedemiehet eivät vieläkään tiedä, miten sen voisi lopettaa. Aivot palaavat sisältäpäin, aivan kuin joku polttaisi niitä pala palalta. Tauti on perinnöllinen. Jos toinen vanhemmista oli sairas, sen saamisen todennäköisyys on 50%. Jotkut perheet elävät tämän tiedon kanssa ja vain odottavat. Kuvittele sairaus, jossa kehosi alkaa hajota sisältäpäin. Verta virtaa korvistasi, silmistäsi ja ihosi läpi kaikki kerralla. Tämä ei ole kauhuelokuva, tämä on Ebola, oikea virus, joka tappaa 2 viikossa. Ensimmäiset päivät näyttävät tavalliselta flunssalta, kuumetta, heikkoutta, lihaskipuja. Luulet vain vilustuvasi. Samaan aikaan virus tuhoaa jo verisuonten seinämiä koko kehossasi. 5. päivänä alkaa jotain, mistä lääkärit eivät voi irrottaa katsettaan. Ihosi mustelmilla ja veri virtaa hallitsemattomasti jokaisesta haavasta. Sisäelimesi alkavat menettää muotoaan. Verenvuotoa tulee kaikkialta, shikenistä, nenästä, suolistosta. Vakavimmissa tapauksissa vuodat verta suoraan ihon läpi. Ja silti olet tajuissasi, tunnet jokaisen sekunnin mitä tapahtuu. Kuolema johtuu kaikkien elinten vajaatoiminnasta kerralla. Sydän, munuaiset, maksa, kaikki kerralla. Joissakin epidemioissa 90 tartunnan saaneesta kuoli. Lääkärit poistuivat osastoiltaan ja vain itkivät. Virus tarttuu koskettamalla tartunnan saanutta henkilöä tai hänen kehoaan kuoleman jälkeen. Tästä syystä kokonaisia kyliä on kuollut sukulaisiin sen jälkeen, kun ihmiset ovat tulleet hyvästelemään kuolleen sukulaisensa.
Parannuskeinoa ei ole vieläkään. Rokote on olemassa, mutta se ei tehoa kaikkiin variantteihin. Uusia epidemioita esiintyy muutaman vuoden välein. Ja joka kerta se on uusi kilpajuoksu kuolemaa vastaan. On olemassa bakteeri, joka voi syödä elävää lihaa. Se kuulostaa fiktiolta, mutta kirurgit kohtaavat sen joka vuosi. Ja kun se alkaa toimia, se kirjaimellisesti kestää tunteja. Nekrotisoiva faskiitti alkaa viattomasti, pienestä haavasta naarmuista, joskus vain pistosta. 24 tunnin kuluessa sen ympärille tulee punoitusta ja kipua. 24 tunnin kuluessa iho muuttuu mustaksi. Ja tässä vaiheessa elävää kudosta ei ole enää jäljellä. Useimmiten infektio alkaa pienten vammojen jälkeen, viiltokeittiössä, hyönteisen purema, pieni tikku. Kukaan ei pidä sitä vaarallisena. Ja se on suurin sudenkuoppa. Kauhistuttavinta on nopeus. Henkilö menee nukkumaan jalassaan lievä punoitus ja herää teho-osastolla, jossa lääkärit keskustelevat siitä, amputoidaanko jalka. Se kestää alle 24 tuntia. Bakteeri erittää toksiineja, jotka tuhoavat kudosta nopeammin kuin mikään antibiootti voi toimia. 12 tunnissa se kulkee käsivarren pituisen matkan. Ihmiset menettävät raajojaan nukkuessaan. Ainoa hoito on poistaa välittömästi kaikki tartunnan saanut. Kirurgit kirjaimellisesti poistavat ruumiinpaloja pysäyttääkseen leviämisen. Joskus kokonainen käsi tai jalka on poistettava hengen pelastamiseksi. Noin 70% potilaista selviää hengissä. Loput kuolevat verenmyrkytykseen, jopa hätäleikkauksen jälkeen. Selviytyjille jäävät valtavat arvet tai puuttuvat ruumiinosia ikuisiksi ajoiksi. Pieni ruosteinen naula jalkapohjassasi. Peset haavan ja unohdat koko asian. Viikon kuluttua kehosi muuttuu puuksi, eikä tämä ole vain kuvaannollinen ilmaus, se on lääketieteellinen tosiasia. Bakteeri pääsee sisään mistä tahansa ihohaavasta ja erittää yhtä maailman voimakkaimmista luonnollisista myrkkyistä. Tämä myrkky estää signaaleja aivoista lihaksiin, mutta ei niin paljon, että ne rentoutuisivat. Päinvastoin. Lihakset alkavat kouristella eivätkä hellitä. Ensin niska ja leuka. Henkilö ei pysty avaamaan suutaan, ei pysty puhumaan, ei pysty syömään. Sitten kouristukset valtaavat koko kehon. Kun rintakehä kouristuu, henkilö yksinkertaisesti lakkaa hengittämästä. Selkä kaartuu niin, että kantapäät melkein koskettavat pään takaraivoa. Se on yksi kauhistuttavimmista asioista, joita lääkärit ovat koskaan nähneet. Hoito kestää kuukausia. Potilas pidetään täysin liikuntakyvyttömänä lääkkeillä, ja erityinen laite hengittää hänen puolestaan, muuten hänen omat lihaksensa tukehduttavat hänet. Ja koko tämän ajan hän pysyy tajuissaan. Ilman hoitoa noin joka toinen ihminen kuolee. Rokote on olemassa ja toimii lähes täydellisesti. Mutta joka vuosi yli 100 000 ihmistä kuolee jäykkäkouristukseen, yksinkertaisesti siksi, ettei heitä ollut rokotettu. Jotkut tässä jaksossa käsitellyistä taudeista olisi voitu pysäyttää yhdellä pistoksella. Vain yhdellä. Tilaa kanava ja katso muita jaksoja. Se on tärkeää.